Niit kotona kukaan ei tiedä, kun siellä näyttää paskalta. Ei näytä, kun sä olet saippua, pojat. Mitäs näillä mun saippuilla on käynyt? Tää ei oikeesti aukee. Jekko! Oliiviöljyä, kookosrasvaa, munkinpaistorasvaa, rapsiöljyä, kuivattuja yrttejä. Kävi just kaupassa siinä toivosta, olisi jakenut jotain leivontajuttuja. Ja joo, suuri osa niitä olikin, mutta kuka tarvii leivontaan viemäriraetta? Nyt vaan vähän pihalla, että mitä mä oon menossa tekee. Tässä on niinku jossain tässä. Ei se voi olla tämä. Tää näyttää ainakin tällä hetkellä tosi laittomalta paikalta, koska mä oon jollain putkeavaajalla menossa jonnekin autotalliin nyt vaan. Morjesta. Moro, mä oonkin venannut sua. Jees, mä oon oikeassa paikassa. Dani. Yes, Jekko. Tervetuloa. Mitäs me nyt niinku tarkalleen ottaen nyt ollaan niinku tekemässä? Me ollaan tekemässä saippua. Saippua? Mulla on koulupäiväni ja sä oot tehnyt tätä mun työt tänään. Mistä on lähtenyt tuo saippua valmis? Mistä sä oot niinku idea, että nyt rupeen tekemään saippua? Piti kerää rahaa mopoon. Keräsin pulloja ja äiti ei kyllä tykännyt siitä ideasta, niin äiti avustuksella lähdin tekemään saippua. Okei. Ja tästä niinku saa sit sitä, niinku, sitä pätäkkää. Kyllä. Okei. Ihan törkeän siistiä. Onko sulla jotain esimerkkikappaletta näyttää mulle saippua? Joo, täällä olisi. Täällä? Okei, tässähän on ihan sikana. Tässä olisi tällainen. Puutarhan ruusu. Tää on ihan legit saippua. Huhhuh. Mut voisit sä vähän perehdyttää mua tähän näin, koska mulla ei ole siis minkäänlaista aavistusta, että miten tehdään jotain saippuita. Tuo on noin raaka-aineet, niin lähdet siitä työstämään niitä, että... Mä ajattelin, että me tullaan jotain tänne leipomaan, mutta toi viemäriraja vähän yllätti mua, niin mihin me nyt tarvitaan näitä? Se on se kaikista vaarallisin, eli siinä pitää olla aina suojavarusteet, koska sit kun se roiskuu, niin siitä tulee palovammoja. Okei, joo, eli sen kaava rovasti. Näiden ainesosien mittaus on aika tärkeetä, että se pitää olla just grammalleen. Että ei vaan käy mitään. Parin kuukauden päästä se on valmista. Sä sanoit se pari kuukautta. Eikö mä niinku tänään saan näitä niinku valmiiksi ja myyntiin näitä omia saippuja? No et niin. Se kato kestää aikaa, että ne on niinku valmiita. Niin voit jatkaa noita mun vanhoisia, jonka on kovettunut, niin voit leikata sen. Ja... Kiitos ihan hirveästi sulle tästä neuvosta. Ja mä voin välillä tulla huutella, että sun tunnille, jos mä tarvitsen apua. Mutta joo. Mä uskon, että mä selviin tästä näin. Joo. Mulla on yksi ohje täällä, tästä tulisi muuten yhtään mitään. Mä pitäis niinku tämmönen saada periaatteessa tehtyä. Tämä näyttää oikeasti ihan laittomalta tämä homma, kun me ollaan jossain autotallissa katselemassa rasvaa purkkeihin. Sinne vaan. Nyt ollaan lähellä, 277. 301 perhanomaan yhdellä yli. Tähän nyt tarkalle, niin ei saada huutia. Mä oon nyt jotain kyllä mitannut väärin, mä tiedän sen nyt jo. Mä laitoin liikaa munkin paistorasvaa. Mitä tästä puolet pois? No niin. Nyt saakaa poreille, se on valmis. Sori. Sitten vie paikan jäähtymään. Tästä, että harakat käy syömässä mun rasvat. Sitten suojavarusteet. Sitten tää. Hui, vaarallinen aine. Syvyttää jopa metallin. Tää on niinku strösseleitä. Hei, nää on niitä sprinklereitä. Noin. Sitten tässä on vesi. Ja tässä on lipeä. Ja kaadetaan tää lipeä. Missä mun savuefekti on? Hei, nyt se alkaa poreilla vaan. Nyt se räjähtää. Tähän tuli kuuma tää niinku pohja tästä ämpäristä. Jokainen niinku sulata läpi ja kohta menee mun jaloille ja sitten mulla on punaiset jalat. Nyt pitää jättää vaan pihalle jäähtymään, niin päästään jatkamaan. Saanko mä ihan rikkoa tän purki? Onkohan se niinku se idea? Kyllä nyt piimää saa lisäämään rikkoa tän purki. Unohin muuten sanoa, että tos leikkuulauta, niin voit sen päälle leikata se. Tää puinen tässä? Joo. Yes, kiitos. Leikataan tän nyt kuin ihan ammattikokki. Tosta noin. Jos jo saippua. Mulla on kusessa. Jekko! Joo? Leikkelin tätä vanhana kokkina, niin en oikein ymmärtänyt tätä, että miten tämän saa leikattua sille, että se ei halkea se saippua. No, ei sen pitäisi hajota, vai onko vaan sitten sun leikkaustaidosta kiinni. Niin, se voi olla. No, mä koitan vielä. Voi saakeli, saakeli. Tää on ihan varmaan potkut tämän jälkeen. Tällainen sahaa tyylinen. Kun olisi sellainen sirkkeli, niin mä ottaisin tänne niin nippun. Ei, katkes. Tää on joku salaliitto. Kato, siis se katkeaa. Valmistusvirhe. Nyt on valmistajalle pitää laittaa puhelu. Kato, täydellinen pala. Yksi pala tämmöstä maitotönkästä. Anteeksi, tää on mun hirveä kielenkäyttö, mutta... Tätä mä en voi kuusta. Tää on niinku helpoin homma. Etiketti, naru,
teippi. Nämä teipit on ärsyttää, kun näitä tein kiinni. Niin... Hei oikeesti, kuka on keksinyt näin? Nyt en ole pyytänyt ketään, että teippiä on vaelmassa. Ihan hirveen olo. En ala. Jekko! Joo. Tässä on teippiä jotenkin tosi tyhmä, mä saan sitä auki. Joo, kiitos. Niin, kiitos paljon. Tässäkin mä sen oikeesti olisin saanut, mutta... Joo. Joo. Jatkaa sitten. Sekoita rasvat lipeään ja ota sauvasekoitin. Onko se pelkästään niinku, onko täältä joku jekku? Ei, tästä puuttuu se srrrr juttu. Hei jekko! Joo. Tästä puuttuu se... Joo, mä olin osannut sanoa, mutta se on tuolla hyllyssä. Joo, niin mulla alkaa tätä koennia häiritsyä. Ei, mä en häiritsyä, mutta mene vaan hyvää koetta. Joo, hei, kiitos, kiitos. On. Nyt rauhoitutte. Nyt se on kissi. Ihan pakko olla. Syömään! Sitten aletaan maustamaan keittoksia. Mä teen sellaisen piparvinttu jojoba peonin dark chocolate. Nämä kaikki tekee täydellisen hajuyhdistelmän. Ja sitten mä otan vielä väriainetta, mistä tulee vaaleanpunasta. Tumma roosa. Tai aukeaa tää pulkki. Noniin. En pyydä. Nyt älkää yrittäkö sille, että se pyytäis. En pyydä. Oikeesti vittu on tässä sanoa ilkeesti, mutta siis yksi purkki pitäisi saada auki. Saa tunnia samoin, että ottaa yhtä teippiä tai purkkia. Sitten saatan, no niin purkki, mitä vanha jätki. Joo niin, että sit tosta pyrit ovaa. Ennen vanha tii, kun purkit oli lukossa. Nyt puhutaan asiaa. Wicke wicke. Tää ei oikeesti aukee. Nyt se aukeaa helposti. Kattokaa, tälle se pitää auta. No niin, sitä että... Ei oo pinkkiä nähnytkään, mutta purkkia tuossa tunnin koitin avata ja tää on ruskeeta tää väri täällä. Näin. Sitten vaan kaadetaan se tonne sisään. Sit kotona kukaan ei tirsku siellä, näet oo paskalta. Ei näytä, kun sä haluu saippua, pojat. Tää näyttää oikein sieltä, että joku on oikeesti vaan istunut majotelkin päälle ja vääntänyt tänne sellaset perjantaisetit tänne. Huhhuh. Omaa ideaa voi kokeilla ja tienata sillä vähän. Ilman, että olisit vielä yrittäjä tai joutuisit ison paperityön eteen kaiken raportoinnin kanssa. Jos haluat vaikka valmistaa tikkareita tai leikata naapurin nurmikkoa, niin voit tehdä sitä kesälomalla silloin tällöin. Voit mainostaa näitä sun tuotteita tai palveluita somekanavissa melko helposti, ihan ilmaiseksi. Voit myydä valmistamisen juttuja myyjäisissä tai kirppiksillä. Tärkeää on huomata, että jos toiminta on säännöllistä ja ammattimaista tai ylittää tietyn euromäärän, niin silloin olet verovelvollinen. Jos sun kesätyöbisnes ottaa tulta siipien alle, niin toiminimen perustamisessa auttaa erilaiset nuorille yrittäjille suunnatut yhdistykset ja kevyt yrittäjäpalvelut. Morjesta. Morjesta. Miten on mennyt? No tässä just vikoja saippuita pakkaa ja saataisiin vähän katsoa, että millaista jälkeen sieltä on tullut aikaiseksi. No onhan näinhän jees. Mutta... Mitäs näillä mun saippuilla on käynyt nää? Mä voin selittää. Tänne tuli 2-metrinen rotta. Sotki aika paljon. Ihan ekaks mä haluaisin näyttää sulle tän mun oman hyytelön. Mä en tiedä, miksi tää on kuuma. Onko se normaalia? Joo. On, okei, okay, hyvä. Jep. Siinä se on. Miltä sun mielestä näyttää? Näyttää se aika herkulliselta. Eikö näytäkin? Se on aika omaperäinen ja se myös haisee sille. Mutta mun on pakko näyttää tuohon sulle etiketti-idea. Sä myystetään vaan pari kappaletta. Ne paljon kun tosta saa. Ja yksi palasaippua hinta olisi 3 000. Varpaan väleä kosteuttava, silmän alus ja kirvelevä palasaippua. Toi logo on kyllä aika onnistunut kyllä. Jep. Että. Joo, eli tossa olisi nämä lähetykset, niin tässä on osoitteet, niin voit lähteä siitä viemään. Okei, ja sulla ei mitään saippua autoa, että me ihan... Joo, ihan kävellen. Kävellen vaan. Kun mä tänne tänään tulin aamulla, mä oon saanut uskoa, että on näin vaikeeta. Sä oot valinnut näin vaikea homma, mutta sä teet niinku tosi hienosti, että isot propsit sulle sitä, että teet tätä juttua noin nuorena vielä, että mun pitää ehkä keksiä itselleni joku toinen ammatti, mutta tää on sulle ihan niinku, sä teet tosi hyvin. Joo, kiitos. Mahtavaa. Mahtavaa. Katsellaan. Katsellaan. Morjes. Moikka. Tsemppi. Kiitos. Toivotaan, että Jekko oikeesti saa kerättyä rahat siihen mopoon. Kun mä olin ton ikäinen, niin mä tulin, sain mun varpaan kynsiä ja haisin pahalle.